Karjalan Kiisin saarella pidettiin 18. kansainvälinen regatta. Siihen osallistui veneilijöitä ja veneiden rakentajia Karjalasta, Vologdasta, Moskovasta, Pietarista, Suomesta ja Bulgariasta. He kilpailivat parhaan merimiehen tittelistä 5 päivän aikana. Tällä oli veneitä, kanootteja, koverrettuja ruuhia, 37 joukkuetta ja yli 200 veneilijää. Vettä oli järvessä ja lisää satoi taivaasta. Myrskysää ei pelottanut kokenutta merimiestä Aleksandr Kirjanovia, vaan lisäsi hänen intoaan. Meidän ei ole väliä, missä ilmassa soutaa. Sää ei ole tärkeää. Tärkeintä on hyvä mieli. Sitä riittää. Sade ja tuuli eivät haittaa. Kiisin regatalla kilpaillaan henkilökohtaisessa sarjassa pareittain ja joukkueissa. Soudettava matka on 2 kilometriä. Streljetskien perhe saapui maaliin kärkijoukossa. Tällä kertaa perhe sijoittui ensimmäiseksi nykyaikaiset 2 Iron-veneet sarjassa. Нама ympärykset kuuluvat kuuluisalle Dovi-veneelle. Sillä pyydettiin kalaa 100 vuotta sitten avoimessa valtameressä. Se on nopea soutuvene. Tätä soutaessa ymmärrät, että et tarvitse moottoria. Näin nopea se on. Minulla on 2 rakentamaani venettä. Toinen on pienempi purjevene, 2,5 metriä, ja toinen on 5-metrinen. Olen voittanut sillä jo 2 kerran. Sää selkeni vasta iltapäivällä, jolloin pidettiin palkintojen jakotilaisuus. Erikoisella lahjoilla palkittiin yleisvenäläisen invalidiyhdistyksen Leningradin ja Karjalan osastojen jäseniä. He osallistuivat Kiisin regattaan ensimmäistä kertaa. Tämän vuoden regatta on taas saanut rahoitusta liittovaltion kassasta matkailun tukiohjelman yhteydessä huolimatta siitä, että budjetti oli supistettu. Juhlan utuutena oli se, että siihen osallistui myös nuori. Saaralla on toiminut merenkulku- ja veneen rakennuskoulu. Tällä kertaa meillä oli nuoret, maltajat, nerokkahat, lapset, kudamat. Asutaan veneihin, kudamat maltetaan soudua, kudamat opastutaan. Ja sata lastu, 3 päivää oli tässä saarella ympäri Karjalua. Ja minä tiedän, kun parhaimmaksi roittiin nuorjärven lapset. Pitää sanoa suuret passibot Vladimir Nironoval, kuda ei opastaneemme lapsia. Palkintojen jakotilaisuudessa Karjalan päämies Aleksandr Hudilainen ja Euroopan soudun mestari 2015 Aleksandra Fjodorova onnittelivat voittajia. Nuosjärven joukkue souti ensimmäiseksi nuorten regattaluokassa, kun taas muson asiantuntijan Andrei Kovalchukin johtama vene aikuisten sarjassa. Evgenia Fofonova, Denis Pogrebnoi, Aleksandr Rotkin, viestit Karjala, Kiisin saarelta.